Moro ja tervetuloa mukaan. Mun nimi on Markku Nuutila ja toimin Tampereen kaupungin kirjastolla mediasihteerinä. Me tutustutaan Suomen sotahistoriaan 1939-45 ja varsinkin siihen, mitenkä se näkyy internetissä. No, jos Googleen laittaa Suomen sotahistoria, niin sieltä tulee 318 000 osumaa. Joten mä oon koonnut tähän muutamia sivustoja, mistä kannattaa lähteä liikkeelle, ja sen jälkeen vasta siirtyä tutkimaan ne muut. Ensimmäiseksi mennään katsomaan Vapriikin kuva-arkiston kuvia. Ne on Pirkanmaalta, ja niissä esiintyy pirkanmaalaisia henkilöitä. Ne löytyy tämmöisestä paikasta kuin flickr.com. Täällä on osoite, joka on aika hankala muistaa ja yhtä hankala näpytelläkin tonne. Joten kannattaa googlettaa, laittaa siihen, että Pirkanmaa sodassa. Sieltä saa sitten kyllä suoran osuman tälle sivustolle. Voidaan katsoa muutama kohta tästä. Tässä ei ole kauheasti näitä nappeja. Mutta täällä ylhäällä on hakukenttä. Sitä ei kannata käyttää, koska se kohdistuu kaikkiin tässä flickr.comin sivustolla oleviin kuviin. No mitä sitten kannattaa käyttää, niin tästä löytyy kolme nappia. Tällä ensimmäisellä laitetaan tuommoinen slideshow, eli diaesitys päälle, ja silloin nämä kuvat ikään kuin tässä vaihtuvat pikkuhiljaa, ja niitä voi katsella tekemättä mitään. Eskiä painamalla täältä ylhäältä näppäimistöltä pääsee pois. No sitten nämä muut. Tässä on kaksi näppäintä vielä. Tällä ensimmäisellä tai keskimmäisellä pääsee näkemään nämä samat kuvat, mutta vaan pienemmässä mittakaavassa, joten niitä mahtuu enemmän tuohon näytölle. Ja tällä viimeisellä Large View päästään sitten näkemään ne tällä isona kuvina. Katsotaan muutama kuva tästä kuva-arkistosta ja voitte sitten katsoa loput ihan rauhassa. Ei päästä kovinkaan pitkälle, vaan juututaan heti tähän ensimmäiseen kuvaan, mikä on tuon tekstin alla. Se löytyy kyllä tästä sitten ilman tekstiä. Kuvaa klikkaamalla saadaan se isommaksi. Jos haluaa vielä isommaksi sen, niin klikataan uudemman kerran, koska tuossa tuo kursori on tuommoinen suurennuslasi, niin sillä saadaan se klikattua isommaksi ja sitten toisen kerran pienemmäksi. Mainoskin voi pukata tonne, mutta laitetaan se rastista pois. Eli lippujupakka. Mikä se oli ja mitenkä se liittyy Pirkanmaan sodassa teemaan? Tässä kuvassa Suomen lippua vedetään joko ylöspäin salkoon tai alaspäin salosta tai sekä että. 25. päivä 5.1933. Sisällissodasta oli jo jonkin aikaa ja talvisota oli vasta tulossa. Mutta kyseisenä päivänä oli SDP:n puoluejuhla. Ja heidän oli tarkoitus vetää Suomen lippu sekä puolueen punalippu salkoon. Lupa oli tähän saatu Tampereen kaupunginhallitukselta. Yleensä se oli saatu maistraatilta. Ja tämä tietysti herätti kummennusta. Kaikki eivät tätä liputusta hyvällä katsoneet, esimerkiksi talon omistajat, joidenka talojen edessä oli lipputangot, he kaatoivat ne ja täyttivät jopa ne reijät, vedoten siihen, että se aiheutti ongelmia sille maaperälle. No, suojeluskunnan piiripäällikkönä toimi silloin everstiluutnantti Pajari. Hän lienee se linkki sitten tähän Pirkanmaan sodassa teemaan. Mutta hän toimi silloin suojeluskunnassa, ja hän otti tehtäväkseen kerätä nämä punaliput pois ja toimittaa ne poliisilaitokselle. No, lippujupakan jälkeen puoluekokous jatkui sitten Pyynikin palloilukentällä, jossa jupakka sitten laajeni yleiseksi mellakaksi. Mutta siirrytään eteenpäin. Täältä ylhäältä Back to Album, sieltä päästään takaisin tähän albumiin. Kuvat ovat kronologisessa, eli aikajärjestyksessä,
Ja ne kuvaavatkin hyvin tuota aikaa ylimääräisistä kertausharjoituksista talvisotaan ja sieltä välirauhaan, jatkosotaan ja sitten lopuksi sotakorvauksi. Tästä me voidaan ihan vaan scrollaamalla tätä alas mennä sitten seuraavaan kuvaan. Tässä on JR 16 läksiäisjuhla Tammelan torilta. Se näissä on mielenkiintoista, että näissä on tamperelaisia ja pirkanmaallisia paikkoja. Nämä on aika hienoja historiakuvia. Tässä on kuva, jossa on lapsia ja nuoria, ja siinä ollaan lähdössä sinne jonnekin marraskuussa 39, eli ihan siinä talvisodan kynnyksellä. Tässä kuvassa Ruuskasen talo on sammutettu pommituksen jäljiltä, ja sitten näkeekin nuo hirvittävät jääpuikot, mitkä siihen on muodostunut. Ruuskasen talohan sijaitsee tänäkin päivänä. Se on siinä Hämeenkadun kulmassa Tammerkosken itärannalla. Muutenkin täältä näkyy hyvin paljon Tampereeseen kohdistuvia pommituksia ja niiden jälkiä. Voidaan pysähtyä tähän kuvaan. Mä laitan sen tuosta isommaksi. Eli siinä on JR 16 kesäkuussa 40 keskustorilla. Siinä on hyvä kuva kanssa. Tuttuja maisemia, tuttuja rakennuksia. Tämä kuva on varmasti tuttu kauppahallista, sieltä kahvilan seinältä. Siinä on liikennettä, lähinnä pyöräliikennettä. Ja näissä kuvissa on mainioita aikakuvia. Esimerkiksi tässä on puukaasu häkäpönttöautokilpailu lokakuussa 40. Kun ei bensaa ollut, niin täytyy muulla tavalla sitten tuottaa se energia. Tässä ollaan siellä kauppahallissa jonottamassa, ja kuvatekstiin kertoo, että se on lihajono helmikuussa 41. Silloin ei tarvinnut piitata turvaväleistä eikä maskeista, mutta silloin oli kyllä ihan eri huolet. Tässä onkin muutama kuva, joista näkyy tämä pajari, katsotaan tuosta tekstistä, kenraalimajuri, eli on saanut jo ylennystä, Aaro Pajari, joka on tuttu sieltä Lippujupakasta. Sitten voidaan katsoa tämä Messukylään lähtevä linja-auto. Auto lähtee samasta paikkaa, mistä se nykyäänkin lähtee, tuosta keskustorilta, mutta toi matkustustyyli poikkeaa nykyisestä. En mä ainakaan päässyt ikinä tonne Tarikalle matkustaa, mutta täytyy kysyä ensi kerralla, jos päästäisiin sinne. Täältä alhaalta päästään sitten tonne joko kakkosta tai nuolta klikkaamalla seuraavalle sivulle, jossa loput kuvat on yhteensä kuvia on 150 kappaletta. Tuosta voidaan katsoa kuva, jossa on kaupunkiviljelyä jatkosodan aikana, eli elintarvikepula oli kova, niin kaikki mahdolliset maapläntit sitten niissä viljeltiin, ja tässäkin on ihan keskustassa viljelyä. Ja koska sota kesti pitkän aikaa, niin rintamallakin järjestettiin sitten oppitunteja. Tässä kuvassa mä klikkaan isommaksi sitä. Marsakka Mannerheim puhuu Tampellassa. Ja tämä on sillä lailla mielenkiintoinen, että tämä sama puhe löytyy sitten sakuva.fi:stä. Ja sieltä sen voi katsoa ihan tämmöisenä elokuvapätkänä. Sitä voidaan katsoa sitten ensi kerralla. Mielenkiintoinen kuva, jossa on Finlaysonin tehtaan myymälä nykyään. Se on samassa paikassa. Tässä kuvassa on menossa kotiuttamisvaihe. Ja sotilaathan saivat pitää sen sotilaspukunsa. Mutta siitä leikattiin vain tietyt tunnukset pois, niin kuin tässä saksitaan poletteja pois olkapäiltä. Ja sitten voidaan mennä tästä tätä alaspäin viimeiseen kuvaan, joka on tässä. Eli tässä on kuvassa
sotakorvaukset. Tampelassa tehdään veturia. Ja tämä on vuodelta 1952, eli olympiavuodelta. Hei, tässä oli Vapriikin kuva-arkisto. Ja ensi kerralla katsotaan saakuva.fi-sivustoa. Tuu mukaan ensi kerralla.